hetken kuluttua jälleen saamme nauttia hienosta suomalaisesta rockmusiikista. Vähän voi sitten vielä verrytellä, että olette sitten bändin keikan aikana hyvässä vireessä, eikä niskat ja hartiat ole lukossa. Hyvät naiset ja miehet, tytöt ja pojat, isoa kättä, Ekotrippi! Kun nyt oot.
Hei, hei, hei! Rakkaat ihmiset! Joo, sieltä on vähän sinistä taivasta pilkahtaakin. Oo, vitsi, vitsi. Hei, hei, olipa hauska. Jatkamme tämän huumoripläjäyksen jälkeen kappaleella nimeltään Tällaisena iltana. Eikö se niin, että vesi ja sähkö, nehän kuuluvat yhteen? Anteeksi. Ruvetaan riisuutumaan. Oh,
Kiitos, kiitos. No niin. Sitten vähän rauhoitutaan tähän väliin. Kipale nimeltään Sininen. Täällä nyt vieraiden kappaleita on tultu soittelemaan. On omiakin. Kuten tämä seuraava, joka löytyy tuolta uutukaiseltamme. Nyt täytyy piano asettaa. Meinaan minulla on tässä seuraavassa kappaleessa
pianistin rooli. Jei! Sinä, kuka lienet, ota tää onneton mies sydämesi, täytä mulle, kuka on. Kerro rakkaudesta, kerro mulle mitä se on ja miltä tuntuu, kun kerran kokea saa sen. Ja miltä tuntuu, kun kerran kohtaa ihmisen, joka ehdoittaa rakastavansa. Toivoani jonkun.
ensimmäinen valonpilkahdus aikoihin. Ei mistään muu. Harjoiteltu on. Mut what can you do? Elmu, tuore kelmu, se on ainoa vaihtoehto. Tuore kelmu tai kuole. Niin on ne vaihtoehdot. No niin, sitten tuttua ja turvallista. Tai en mä tiedä, onko tää turvallista, mutta tuttua. Fuck.
väsynyt matkustaja. Kiitos. Varmi hieman kitaroita ja puhdistamme urkuja. Mun mielestä ei olisi yhtään huono ajatus, mä en tiedä lämpenikö päättäjät tälle, mutta siirtää Suomi kesäkuun alussa aina pariksi viikoksi 4000 kilometriä etelään. Se on niin moneen kertaan todettu, että syksy alkaa kesäkuun ensimmäisellä viikolla. Se jatkuu heinäkuun toiseen viikkoon saakka. Siitä se lysti sitten repeää. Pian on soittoa.
Villiä ja vapaata, se on minun toinen minäni. Yhdessä ainoassa levykaupassa kaikki rahansa pysty tuhlata viimeistä penniä myöten hyvällä omatunnolla. Kaikki rahansa pysty tuhlata, eikä oma tunto edes kolkuta. Kaikki rahansa pysty tuhlata, viimeistä penniä myöten yhdessä levykaupassa. Mahtavaa grafiikkaa. Ricky, Luuranko. Peitin. Pääsette lämpimään. Hyvä, kiitettävästi olette jaksaneetkin täällä seisoskella. Ilma toki on lämmin. No mä ainakin valmiin.
sinulla on sillä jotain sellaa, jossakin on joku yhtä lailla luoduton. Seurasta. Kiitos. Myös sinulle. Kiitos kaikille. Ja kooste tästä lähetyksestä nähdään huomenna sunnuntaina TV2 myöhäisillassa ja syksyllä tietysti kaikki keikat uudestaan vielä kerran pojat. Uudestaan. Kuuntele Yle X aamusta maanantaina kaikki jälkilöidyt. Mitä tapahtuu kulissien takana? Hullut sihahdukset kuuluu sieltä. Nyt Ekotrippi jatkaa ja ihanaa kesän jatkoa. Rakkauden kesä, mä väitän susta ja susta. Mä teistä ja noista tuosta yleisöstä ja kaikista. Ja... Ei noita. Hyvää kesän alkua. Valmiiksi saa, ei ole mitään sanottavaa. Silmät kiinni, pilvi
paperia kirjoitan ja kerron sinulle sen, mitä tarkoitan. Miten lauseita valmiiksi saa, kun on niin paljon sanottavaa. Kiitoksia. Olette mahtavia, kun jaksoitte sateessa seistä ja kuunnella.